Se oli Juise Leskinen, Juan Koski, Here I Come. Sitten jatketaan äänekoskelaisen taikuri Joren kanssa radiokompassi iltapäivää. Tuota, taikuudesta kun puhutaan, niin sehän on semmoinen show ja esitys, aina kun nostaa lavalle, niin hyödynnäksä esimerkiksi jotain tämmöisiä stand-up-elementtejä omissa? Kyllä, mutta tietysti jonkin verran, että jos sanotaan, että ei puhuisi mitään, niin monet aina ihmettelee, että minkä takia taikurit puhuu paljon. No ensinnäkin mä puhun sen takia, että kukaan muu ei saisi suuvuoroa, mutta siinä on se, että se kuitenkin monessa tempussa vie sitä juttua eteenpäin. Ja se, että antaa itsellekin sille, että muistaa, missä mennään. Jotain tämmöisiä pieniä juttuja, mutta on se totta kai se, että jotkut taikurit on hyvin vakavia, mutta itse mä en voi olla. Mä en osaa olla. Että mä tykkään viihdyttää, että otan joku heittää ja huutaa yleisöstä, niin saatan tarttua siihen ja ehkä tehdä jopa tempun sen jostakin lauseesta tai jotain muuta. Että se on kuitenkin, tää on viihdyttämistä. Nyt ollaan siis suorassa lähetyksessä, sulla on korttipakka täällä mukana ja yritetään myöskin nyt radioitse saada taikatemppu tehtyä. Mä voin tässä samalla pyrkiä selostamaan, mitä täällä tapahtuu. Joo, itse asiassa kamerakin käy, videonauhuri pyörii puhelimessa täällä, että mä tallennan tämän ja laitan Radiokompassin Facebookiin myöskin, mutta mitä sä nyt sillä korttipakalla sitten teet? Okei, eli 52 korttia jokereita, niin kuin äsken puhuit, jokerit heivataan aina pois, niin kuin heivattiin tuosta SM-liigastakin, mutta paljon erilaisia kortteja, niin kuin huomaa, että täällä on mustaa korttia ja on sitten myöskin löytyy punaista korttia ja herttaa ja ristiä ja tällä tavalla. Mutta tehdään sillä tavalla, ettei tule sanomista, että mä jollakin tavalla huijaisin, tai niinhän mä tulen tekemään. Mutta nimeä joku kortti, sano joku kortti, ihan mikä kortti vaan. Pata-akka. Pata-akka, hetkinen. Ja samalla näet, että pata-akkoja ei ole kuin se yksi kappale täällä. Joo, jossakin. Täällä siis taikuri selaa pakkaansa tällä hetkellä. Ei ole vielä kyllä löytynyt niin, pata-akka. Kukahan ei näe. Siinä pata-akka. Huomaat pata-akka. Ja kuitenkin, ja muistat kortit. Joo, siis ja sä selasit juuri tuon korttipakan, mä näin, kun sä selasit, ja se näyttää ihan normipakalta. Joo, mutta huomasit sä, mitä äsken tapahtuu? Sulla on nyt ristiakka. Ei, mutta se, että huomasit sä äsken, mä vilautin kortteja. Minkä värinen pakka oli? Mitä? Minkä värinen tämä pakka oli, kun mä äsken näytin sulle nämä kortit? Muistatko vielä? Siis niin kuin mikä kohta siitä? Nämä kortit. Kortit? Niin, toiselta puolta. Minkä värisiä? Punaisia. Ootko ihan varma? No kyllä. Aha. Siis nämä on kaikki, paitsi... Huomatko, että täällä on yksi kortti joo, eri muut on väriin. Sinisiä nyt toiselta puolelta, joo. Paitsi se yksi. Paitsi yksi kortti punainen. Ja sä muistat sen kortin, minkä sä äsken nimesit. Joo. Se ei ole ristinelonen. Ei ole. Ei missään nimessä. Sä käänsit ristinelosen nyt. Mä käänsin ristinelosen. Eikö se koskaan ole pata-akka? Jos haluaisi näin, että se olisi pata-akka, niin silloin se olisi. Mutta mehän voidaan tehdä sillä tavalla, että jos tämä pata-akkaa etsitään, niin onko tämä pakassa ollenkaan? Niin tai on siis, totta kai se on. Joo, ja siis onkin nyt, joo. Joo, okei, eli siis pata-akka. Ei kun ruutu 8. Nyt oli punainen ruutu 8. Niin oli punainen ruutu 8. Huomaatko, nämä kortit, nämähän vaihtelee näköjään, vaihtaa väriä. Jokainen kortti, huomaat, kaikki on kuitenkin sinisiä kortteja, eikö niin? Joo. Mutta niin nimenomaan. Niin, mutta jos me haluttaisiin löytää se pata-akka tätä pakasta, niin sehän löytyy kenties jostakin. Et nyt voi sanoa, että nyt äsken puhuttiin näistä mokista ja muista, niin Nyt sanotaan taas yksi punainen. No nyt löytyy, pata-akka löytyy. Kyllä, punainen pata-akka. Joo, nyt tässä on sanonut, että kuvataan joku toinen vähän myöhemmin, mutta pata-akka, punainen pata-akka, mutta jos me pyöräytetään sitä vähän sitä korttia, niin sehän muuttuu siniseksi. Sekin korttia, niin kuin sanoit, kaikki kortit oli alussa punaisia, mutta ne saadaan vaihdettua, niin sitten väri myöskin siniseksi. Tällä tavalla. Joo, onneksi mä otin tämän videolle tässä siis 10 sentin päästä, koska en mä tajua. Nyt tämä meni jotenkin ihan yli hirse. Äsken tämä oli siis tämä pata-akka, tai ensin se oli sininen, sitten se oli punainen ja nyt se on taas... No, mutta ei sillä ole mitään väliä. Mutta... Joo, tämä oli kyllä aika muista, mutta hei, mä oon nyt saanut tarpeeksi tästä. Mä päähän niin sekaisin, että lähdetään kohti viikonloppua. Eli kiitos hei, ei mitään, taikuri Jore haastattelusta. Kiitos.